Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Mä pistin ton Porsche Taycan 4S:n autoveksiin myyntiin, jotta saatais selville sen tämänhetkinen todellinen arvo ja arvon alenema. Ja se oli aika paljon. Joku muu saattaisi mennä tässä vaiheessa suoraan pannuhuoneeseen, mutta mennään tonne Porscheen ja jutellaan vähän lisää. Viime videolla mä kävin läpi kuluja ja arvonalenemaa tästä Porsche Taycan 4S:stä 1,5 vuoden ja 30 000 kilometrin ajalta. Ja muutama siellä kommenteissa kommentoi, että se miten mä esitin siinä videolla arvonaleneman, että sitä ei voi niin laskea. Ja se pitää ihan paikkaansa. Siinä mä olin ihan vaan suuntaan antavana esimerkkinä laskenut tämän auton ostohinnan 77 000 euroa, minkä mä tästä olin maksanut. Ja sitten vastaava, mikä on tällä hetkellä Suomessa myynnissä. Mutta se nyt on oikeastaan sit arvonalenema mun näkökulmastani, eli mitä mä olisin maksanut vähemmän. Ja sitten jos tämä auto joskus vaihdetaan pois tai myydään pois, niin tietenkään sitä hintaa mä en tästä saa, vaan se on jotain alhaisempi. Ja se selviää sitten, kun tämä auto oikeasti myydään. No, jotta tähän saataisiin selvyys, niin mä pistin tämän auton viime viikolla Autovexin kautta myyntiin, eli autoliikkeiden kesken huutokaupattavaksi. Ja tämä video ei ole mikään yhteistyö Autovexin kanssa, mutta sitä mä nyt käytin tähän, että saatiin ne todelliset tarjoukset autoliikkeeltä, ja sehän ei siis sido myymään autoa, vaikka niitä tarjouksia tulisikin ja se sun oma hintapyynti ylittyisi. Autovex arvioi 48 000–52 000 euroa tämän auton hinnaksi siinä ilmoituksen tekemisen yhteydessä. Se on semmoinen geneerinen arvio, mutta sitten kun sieltä ilmoituksen julkaisua varten soitettiin, niin se Autovexin edustaja suositteli laittamaan pyyntihinnaksi 54 000 euroa. No, mä laitoin sitten sen, tässä nyt oli tietenkin se, että mä nyt en ollut oikeasti tätä autoa myymässä, mutta halusin kartoittaa sen tämänhetkisen hinnan ja arvon aleneman, joten laitettiin se 54 000 euroa pyyntihinnaksi. Ja sitten alkoi huutokauppa ja autoliikkeellä on sitten se 1,5 arkipäivää aikaa huutaa. No, lopputuloksena autosta tehtiin 459 tarjousta 10 autoliikkeen toimesta. Ja korkein tarjous oli 55 300 euroa sieltä Autovexin kautta. No, tämä summa oli 10 700 euroa alhaisempi summa kuin se mun viime videon esimerkissä käyttämä 66 000 euron hinta. Eli todellinen arvonalenema tällä autolla on siis aika merkittävästi enemmän kuin se mun viime esimerkki. Eli ihan oikeassa kommentoijat siinä oli, ja näinhän se tosiaan meneekin. Autoliikkeen kanssa vaihdettiin vielä pari viestiä, ja sieltä kerrottiin, että 57 500 euroa olisi se, mitä he pystyisivät tästä autosta tarjoamaan. Ja se on nyt sitten tällä hetkellä aika lähellä totuutta, ja tämän Porsche Taycan 4S:n tällä varustetasolla, näillä kilometreillä, niin sitä tämänhetkistä hintatasoa, mitä mä saisin tästä. Ja samaan aikaan ennakko-odotuksiin nähden se on tavallaan aika hyvin. Siellä oli kommenteissa muutama maalailu, muun muassa 45 000 euroa saisi tästä hyvällä tuurilla. Useampi oli sanonut, että maks 50 000 euroa saisi tästä. Joku oli Porsche Centeristä jopa saanut vähän vastaavasta autosta 50 000 euron tarjouksen. Eli 57 500 olisi nyt varmuudella tämän auton semmoinen tämänhetkinen hinta. Sitten kun tämän auton todellinen vaihto tulee ajankohtaiseksi, niin se riippuu sitten täysin siitä tilanteesta, että mitä tästä autosta tullaan saamaan. Eli myynkö mä tämän suoraan yksityiselle, käytänkö mä Autovexiä, mikä nytkin oli tässä yksi myyntikanava, meneekö tämä vaihdossa johonkin toiseen autoon, mitä siitä pystyy neuvottelemaan vaihtorahasta. Se todellinen arvonalenema on nyt siis selvillä, eli 1,5 vuodessa, 18 kuukaudessa, mun ostohinnasta 77 000 eurosta niin miinus 19 500 euroa. Eli kuukausitasolla laskettuna 1083 euroa kuukaudessa on arvonalenema ollut mun omistuksen aikana. Mä sanoisin, että se on ehkä ihan odotettu arvonalenema, ja siellä oli Marko Siintomaa kommentoinutkin sen viime videon kommenteissa, että hänen arvio olisi noin 1 000 kuukaudessa. No joo, se pätee tähän tilanteeseen. Mutta tämä autohan on siis maksanut uutena 150 000 euroa, ja tämä on ollut 2,5 vuotta vanha, kun mä oon tämän ostanut, 26 000 kilometriä ajettuna. Ja siinä vaiheessa tämän auton hinnasta oli tippunut 80 000 euroa, eli noin 2670 euroa kuukaudessa. Ja nyt se arvonalenema on siis enää vaan ollut 1000 euroa kuukaudessa, enää vaan. Yhteenvetona, jos nyt vielä uusiksi lasketaan tuon viime videon kulut tämän auton käytöstä, ylläpidosta, mitä tämä on siis mulle maksanut nyt 1,5 vuodessa ja 30 000 kilometrin aikana ajaessa,
niin ollaan karkeasti, eli noin 1500 € kuukaudessa on ehkä nyt se, mitä semmoista kulua ja käyttöä ja arvonalenemaa tässä autossa on ollut mun omistuksessa. Ja tietty, jos tämä auto olisi ostettu rahoituksella, niin se pitäisi sitten vielä laskea siihen päälle. Mutta tällainen video tällä kertaa. Jos tykkäsit videosta, heitä yläpeukku. Ja jos on aiheeseen jotain kommentoitavaa, niin ei muuta kuin kommenttikenttään viestiä. Niihin on vastailu aika aktiivisesti. Ja pistä myös ihmeessä kanavaa tilaukseen. Tarkoitus on ehkä tälläkin kanavalle vähän useammin tehdä eri aiheisia videoita, kun keksii vaan mistä tekee. Tästä aiheesta nyt ei ehkä ihan loputtomiin. Mutta kiitos ja ensi video. Moro!